Kello on ihan vähän yli 9 lauantai-iltana. Pääsin töistä. Olin 12 tuntia töissä. Mä oon töttärä vaan väsyttähän sikana. Mun mahaa turvottaa edelleen. Siis oikeesti sitä niinku turvottaa. Edelleenkään mä en tiedä mikä mua vaivaa. Mä seurailen tätä tilannetta. Mutta tosiaan turvottelua ja nivusiin sattuu ja semmoista pistävää pääsärkyä ja huono olo tulee, menee. Semmoinen lievä kuvotus. Niin se vaan turvottaa. Se vaan niinku turvottaa. Niinku täältä alavatsalta. Tämmönen pömppö. Et mitä tää nyt sit on. Tehdään vähän pyykkihommia tässä. Sunnuntai-aamun ratoksi. Kellohan tulee jo 8. Pöndehommia. Kello on 20:09. Tulee siis po 10. Tässä olet, oi mikä aurinko paistettu. Seinälle tai seinän varteen. Siitä se alkaa muodostua. Mitä? Vaihdatko nyt ne housut ja paita? Joo. Otat ne päällivaatteet pois ja... Ei se tarvi ihan kaikkia, ne kettuhousut vaan. Maanantai huomenta. Kello on vartin yli 7. Tässä ollaan... Aamumuumit pyörii ja taapero vaihtaa päivävaatteita tossa. Alkaako tästä nyt samanlainen oirepäiväkirja kuin mun koronan kanssa, mutta tauti on vaan eri, enkä tiedä mikä. Että Kovi joo, maha turvoksissa edelleen ja vähän semmoista ellotusta. Käytössä on ainakin 5 päivää vielä pitää jännittää, mitä tää on niinku ens jotain tietoa saa. Niin, sitten vielä takki päälle. Tosta. Noi. Ja sitten toinen. Hyvinhän se onnistuu. Sitten pitää laittaa vielä kurahousut. Hyvä vai nu? Me on otettu taaperokas tämmönen tapa, että me käydään tässä aamulla. Nyt kun nää tiet on vähän täällä sulanut, niin käytetään koiria yhdessä pienellä kävelyllä. Tää on ollut ihan kiva, tämmönen yhdessä touhuamisen hetki. Aamusta. Tulen! Tänään on laihista, minä ilman laihista. No en käy. Mut kesä on ihan just täällä. Tuo aurinko paistaa niin lämpimästi. Aivan ihanaa. Inanaa uutta viikkoa. Heidin kauppakassi check. Vein tuossa tytöt arkipuuhasteluihinsa ja kävin kaupassa. Taaperolle mä sanoin, että nää on mielenterveysmanukkaa ja Taapero herää näillä. Mieluiten yksi joka aamu. Jukurtteja. Tää Taapero sanoo kukkajukurtiksi ja sitten banaanijukurttia. Avokadoa. Mun teki mieli jotain raikasta, niin otin appelsiineja. Ne on aika edullisia. Perusbanaani. Koko sininen aina. Tänään syödään pinaattikeittoa ja otin toisen pussin seuraavalle kerralle pakkaseen. Ja pinaattikeitto on tietysti punainen maito. Vielä paljon jogurttia täällä. Vaitti tahnaa. Voeta. 3 litraa sinistä maitoa. Ja raskaustesti tietysti. Kas kun huomasin, että on olemassa tämmösenkin, että tulos 6 päivää ennen kuukausipisten pois jäämistä, niin mähän tein totta kai ton tänään. En mä oota mitään 5 päivää. Let's see! Hän naurattaa, miten tyhmästä on, mutta siis niin negatiivinen oli tuo raskaustesti kuin ikinä, että tuolla ei tässä ainakaan tällä hetkellä niin kuin ole sellaista. En tiedä,
miksi turvottaa. Ehkä mulla on endometrioosi puhjennut. Pitää ottaa nyt tää 5 päivää, että menkat alkaa ja täytyy sitten varmaan ottaa lääkärin yhteyttä niin kuin jatkoa ajatellen, koska tää on tosi ärsyttävää. Vaikuttaa jaksamiseen ja kaikkea. Mä en tiedä kyllä endosta mitään. Mutta ikääkin rupeaa olemaan sen verran 42 ja täältä 43 tänä vuonna. Että hormonitasot vaihtelee ihan varmasti ja vaikuttaa kanssa näihin turvotuksiin ja kaikkiin. Mä söin vähän myöhäisen aamupalan tuossa. Kello tulee 11. Söin vasta kaurapuuroa ja yhden avokaadon ja yhden banaanin ja söin vettä ja mun maha sattuu ihan sikana. Mä väsyttää ihan hirveästi mua paleltaa. En ole yhtään oma itteni nyt, hei. Mä menen nukkuu. Ihana auringonpaiste. Kävin vähän torkkumassa ja sitten nousin nukahinkin ihan muutamaksi minuutiksi ja sitten havahduin ja sitten oli semmoinen olo, että ei se nyt välttämättä se nukkuminen siellä poista sitä väsymystä, niin nousin keittää kahvia. Haluaisin tuoda meidän pihakalusteet tähän johonkin. Salli, sieltäkö sä tuut? Missä sä olit? Salli, sieltähän saapuu. Totesin niin tästä mikki-asiasta. Mulla on semmonen mikrofoni tähän kännykkään, minkä pystyy liittämään tuohon. No ompun tuohon lataus samaan tuohon porttiin. Niin semmonen mikki, mutta mä tiputin tässä viikonloppuna tämän kännykän lattialla. Se mikki oli kiinni ja se katkesi se pää siitä mikistä. Mut siis tämähän on ihan loistava mikrofoni, mutta täytyy varmaan... No, mulla on vielä vähän auki tää homma. Tai ottaa mun vlogkauskameran seuraavalle videolle käyttöön, mutta mä oon todennut, että näitä ainakaan tällä kuvankäsittelyohjelmalla, jota mä käytän, niin ei voi yhdistää niin kuin kännykkävideoita ja Canonin se vlogkauskameran videoita keskenään. Tai nämä kännykkävideot palaa jotenkin puhki. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Mä oon yrittänyt laittaa samat asetukset molempiin kännykkään siihen Canoniinkin, ettei pitäisi olla mitään sellaista, mutta jotain siinä nyt on ongelma. Tai sitten mun pitäisi vaihtaa editointiohjelmaa. Mut seuraava video mä kuvailen taas Canonilla. Näissä on ollut kännykällä nyt parit videot. Höpinät sikseen, nyt mä alan hakea niitä. On tuolla ladossa ne meidän ulkokalusteet. Semmoset ikivanhat. Hei Penni, ettekä lähde sinne! Tänne päin! Joo, pia! Tänne näin! Salli tule! Kyllä linnut saa siellä olla. Kyllä me kaikki mahutaan täällä elämään. Penni! Penni! Penni, kuuletko kun minä huudan? Tule tänne! Tänne näin! Wow, ei mitään reaktio oikeastaan. So, siinä on nyt pöytä ja tuolit ja ei muuta kuin juomaan kahvia. Maalaismaisemassa. Tää on tavallaan kaunista ja karua, kun puissa ei ole vielä lehteä. Mehän ei ole siis minkäänlaista pihasuunnittelua tähän niin kuin tehty. Ei ole vielä tiedetä, mitä halutaan, niin mennään näillä, mitä on. Koiratarha pitäisi tehdä tuon. Tuossa on tuo kasa. On edellinen omistaja on tehnyt siihen maakellaria, joka on jäänyt kesken. Mä oon päätetty, että me tehdään koira-aitaus tuon kellarin ympärille. Niin, että koirat voi käyttää koppina kellaria sääsuojana. Tuolla on ihana, mä en tiedä näkyykö tuo, mä zoomaan vähän kellarin päällä. Niin tuolla on semmonen yksiipinen hevosvetäinen kyntöaura. Penni livahti taas tonne. Tule tänne nyt, pia! Mä en ymmärrä, kun sä meet sinne niin kuin sekunnissa, sul kestää tulla 15 minuuttia sieltä. Tule! Hyvä! Pia, tuli! Mä oon vieläkin noin kaukana. Tule! Pian nyt mennään tekemään pinaattikeittoa. Ruokaa tekemään. Äkkiä, no voi ei, mikä oksa siinä nyt on. Tule! Tule pian nyt! Hei, kierräs! Et oikeesti. Tuo jo on... Noi! Hyvä Penni! Hyvä, hieno tyttö! Noin, nyt mennään sisään. Varmaan äiti kahvikin täällä ei jäähtynyt, kun mä vaan höpötänkään juosta yhtään. Mä en oo esitellyt, hei puuseppaa laittanut meille nyt kaikkiin ikkunoihin nää tällaiset kaihtimet. Ne on kivat, varsinkin
toi ikkuna, niin se paistaa aurinko niin lämpimästi, että se niinku pitää viileänä sitten. Tässä on tällaiset kaihtimet ja täällä on myös... Oho, väärä suunta. Kaikessa alakerran, paitsi kylppäri ja vessa, on nyt tällaiset samanlaiset kaihtimet. Mä jään nyt nivuskipristelyjeni ja turvotuksieni kanssa tänne. Ja mä tiedän, että sieltä tulee kommentteja, että hei, se voi olla sitä ja tätä ja tuota. Mäkin vaan arvailen ja kaikki me voidaan sitä arvailla, mikä se on. Mä tuotan, että vaikka ne menkat ja tää menee ohi ja tää on joku endometrioosi ja sitten kohta mä täytän 58 vuoden päästä ja sitten mulla on vaihdevuodet eikä aina näitä ongelmia. Mun ehkä kannattaa, joo, tosiaan mä otan ne menkat, että ne alkaa. Jos ne ei ala, niin sit mä teen uuden testi. Niin eletään nyt tässä hetkessä. Sellaista. Niin, nähdään seuraavalla videolla.